No niin, moikka, se on Jani Laitinen, sosionomiopiskelija. Mä oon huolissani tällä hetkellä, kun yhteiskunnassa on kovat arvot ja varsinkin eduskunnan päätöksissä sen näkee, kun oikeistopuolue tekee politiikkaa. Siellä on paljon kohdistunut heikompi osasiin nämä säästötoimenpiteet, kun valtiolla kuitenkin menee rahaa niin monenlaisiin kohteisiin, että siellä olisi varaa tutkailla näitä eri kohteita. Esimerkiksi olutveroa pystyisi miettimään tai sitä suurituloisten verokevennyksiä olisi voinut tutkia toisen kanssa siinä, kun niitä annettiin heti alussa. Ja puunpolton veron tuki olisi esimerkiksi hyvä, mitä voitaisiin tarkastella, tai yritystukia, isojen yritysten tukia. Niitä voisi kriittisesti katsoa, samoin verokikkailua, mutta sen sijaan niin nämä kaikki toimenpiteet on kohdistunut ihmisiin, joilla on valmiiksi vaikeaa. Ja ei vaan yksi toimenpide, vaan sitten on laitettu kerralla monta toimenpidettä, jotka voi samoihin ihmisiin kohdistua. Ja se lisää sitä ahdinkoa yhteiskunnassa, mistä mä oon hyvin huolissani ja minkä takia minäkin olen lähtenyt politiikkaan mukaan, että olisi vaihtoehto, kun mun mielestä näinä hetkinä niin meidän pitää huonompiosaisista kiinni ja puolustaa heitä. Jos me ei nyt voida vaikuttaa näihin valtakunnan asioihin, mutta ainakin tässä kaupungissa, Kuopiossa, niin me välitettäisiin heikompiosaisista ja keksittäisiin ratkaisuja, miten auttaa heitä takaisin yhteiskuntaan. Meillä on tärkeitä järjestöjä Kuopiossa. Meillä on Keltsu, meillä on Puijola, Perhetalo, Nuorten turvalinkki, nuorisotalo ja nämä on kaikki tärkeitä ihmisille, koska nämä lisää osallisuutta. Näillä on koulutettuja työntekijöitä, mitkä osaa ohjata, auttaa heikossa asemassa olevia ihmisiä, nuoria. Se on tärkeää, että kaikkia tuetaan. Ei vaan pelkästään nuoria, vaan ihan heikossa olevassa asemassa olevia ihmisiä. Eikä pelkästään vaan heikossa asemassa olevia ihmisiä, vaan nuoria. Kaikki tarvitsee sitä tukea ja ohjausta, kun jos me ei mahdollistetaan kaikille ikäryhmille, kaiken taustaisille ihmisille sitä tukea ja apua, niin se tulee yhteiskunnallekin halvemmaksi, kun ne ongelmat ei pahene, kassauvu. Siinä tulee se säästö, kun ei ole ihmiset ei tarvitse niitä kalliimpia palveluita, kun ne saa näitä matalan kynnyksen apua ja palveluita. Ja mä oon sosionomiopiskeluissakin törmännyt siihen ilmiöön, että ei oikein tiedetä, kuka terveysalan ammattilainen ottaa kopin siitä ihmisestä, jolla on vaikeaa, vaan pallotellaan ihmistä palvelusta toiseen, luukusta luukulle. Se on yhteiskunnallekin huomattavasti kalliimpi sen sijaan, että joku ottaisi sen vastuu, auttaisi, antaisi niitä palveluita ihmisille. Toi tommonen palveluralli, niin se ei palvele ketään. Se on ihan mieletön, epäinhimillistä ja kallista. Mä haluan sellaista oikeudenmukaista, reilua politiikkaa Kuopioon. Mä haluan Kuopio, missä jokainen on osallinen. Siellä on niin monesta taustasta. Hajaseudualueella asuu ihmisiä, kaupunkiseudulla asuu ihmisiä. Meillä on vaihto-opiskelijoita, opiskelevat oikein korkeita tutkintoja tuolla yliopistomaailmassa. Meillä on maahanmuuttajia, täällä on monta etnistä kauppaa, monta ravintolaa. Meillä on Ukrainasta tullut pakolaisia. Kaikki he on osa Kuopioa. Samoin kaikki ihmiset, joilla on päihdeongelma, hekin on ihmisiä, hekin on kuopiolaisia. Ei he ole sen
huonompia ihmisiä, vaikka olisi ongelmia elämässä. Totta kai, jos ihminen on päihtynyt, se pelottaa ja aina ei kannata mennäkään sellaisten ihmisten, ei kannata mennä niihin tilanteisiin, jos se on vähän semmoinen uhkaava tai muuten, mutta täytyy silti muistaa, että nekin päihtyneet ihmiset, niin heilläkin on ollut se lapsuus ja kukaan ihminen ei synny pahana Kukaan ihminen ei synny pahana. Se elämä, mitä ihmisen elämässä tapahtuu, se määrittää siihen, millainen ihmisestä tulee ja ne kokemukset ja muut. Se muokkaa meitä, ympäristöä ja kokemukset. Tämä olisi hyvin tärkeää muistaa. Sen takia mä puhun, että me kaikki ollaan kuopiolaisia ja osa Kuopiota. Ja samoin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt ovat kuopiolaisia ja heidänkin äänensä on tultava kuuluviin. Minulla on ollut suuri ilo minun vapaa-ajan vlogiharrastuksen kautta tutustua muutamiin katsojiin ja he ovat kertoneet minulle, millaista se on, kun ei pysty olemaan oma itsensä ja salata oma suuntautuminen, joka on minusta erittäin surullista ja ikävää, koska jokaisen ihmisen pitäisi pystyä olemaan sellainen kuin hän on, ilman sitä pelkoa, että ihmiset yhteiskunnassa tuomitsee tai yhteiskunta tuomitsee. Ja vaikka mä en ole pitänyt näissä vaalissa ääntä, niin se on kuitenkin tärkeää, että myös vähemmistöt on osa Kuopio ja kuuluu meihin kuopiolaisiin. Me ollaan sama kaupunkia. Ja sitten yksi ihan tosi tärkeä asia, mistä liian vähän puhutaan näissä kuntavaalissa, on kodittomat ihmiset. Meillä on tällä hetkellä Kuopiossa 150 koditonta. Se ei ole, ja me ei olla ainoa kaupunki, jossa tämä ongelma on. Onhan Suomessa, oliko se nyt 3500 koditonta melkein 2024, mutta se on Kuopion alueella iso määrä tuokin 150 ja en hirveästi kuule puheenvuoroja heidänkään puolesta, vaikka meillä on asunnottomien yö, joka on arvokas tapahtuma ja mä oon ylpeä siitä, että meillä on se tapahtuma. Mutta meidän pitäisi oikeasti ratkoa tämä ongelma, löytää jotain lämpimiäkin paikkoja, julkisia paikkoja, mihin voi mennä. Meillä taisi olla 12 yösijaa Kuopiossa tällä hetkellä, silleen mihin voi mennä, jos ei ole asuntoa, mutta suuri osa on parkkihalleissa ja noissa kerrostaloissa yöpyy ja ei semmoista asiaa voi käsittää, jos ei sitä itse elä. Ja minäkään sitä käsitä, en ymmärrä, en mä ole ollut koditon, mutta se tieto siitä, että ei sitä ikinä voi tietää omastakaan elämästä, mitä siinä tapahtuu, miten se elämänkulku menee. Voisi sitä ihan hyvin itsekin olla koditon, jos elämä menisi väärille raiteille. Sen takia mä puhun tästä, mä koen tämän asian tärkeänä ja mä toivon syvästi, että muutkin ihmiset täällä päättäjissä, Kuopion kaupungissa huomioi tämän saman huolen ja etsis ratkaisuja näihin. Etsittäisiin yhdessä kaupungin valtuustossa tähän kodittomuuteen ratkaisuja ja turvataan nämä nuorten palvelut, turvataan nämä järjestöt, jotka järjestöt tekee niin paljon vapaaehtoistyötäkin se, että me ehkäistään yksinäisyys. Niin nähdään nämä vahvuutena, nähdään nämä elinvoimana Kuopiossa ja pidetään kiinni, kehitetään, autetaan ihmisiä. Pidetään Kuopio yhtenäisenä, kaikki me ollaan kuopiolaisia ja
kaikki me kuulutaan tänne.